Se on syyskuu, kuulkaas ihmiset, ja täällä on tällainen keli. Kasvihuoneilmiö, hiilidioksidipäästöt, se on. Armagettoni piti tulla eilen, ei tullut. Ja katsellaan näitä tällaisia ihania luontokappaleita täällä. Näillä on täällä mukavan lämmintä. Ei tarvi palella näitä ressukoitten. Hoho, se olisi nyt taas yritettävä tästä, että lähtisikö tää keksintö käyntiin. Sikaareita pitäisi lähteä ostamaan. Sikaarithan on halpoja. Mä en ole viittinyt tiedottaa tätä asiaa teille, mutta lähtisiköhän tää joskus käyntiin. Miksi tää ei lähde käyntiin? Soitetaan, toivotaan parasta, pelätään pahin. Tää on vähän tällainen. Ei tee edes lupa. Millä mä nyt saan tämän vehkeen käyntiin? Tää ei edes lupaa. Mikä tätä riivaa? Lupaa nyt. Tää kävi huollossa, mutta ei tää tullu miksikään. No. Starttihan tässä kohta kärryää. Mä en ymmärrä, mitä näissä voi olla näissä esteissä tällä. Eikö tänään ei skootterilla sitten ajella? Tämähän ei tästä. No nyt startataan niin kauan, kun se lähtee tai hyytyy. Miten tää on tarkoitus laittaa käyntiin tää laite? Kyllä siellä pensaakin on, se on aivan varma, että on pensaa muille jakaa. En mä nyt ymmärrä, kun ei tässä nyt ole sellaista. No. Lähti niin. On tää kyllä surkea lähteä käyntiin. Kyllä jos oikeesti olisi rahaa, niin ajaisin varmaan pappatunturin. Ei se edes lupaa. Pitäis päästä liikenteeseen. Mitä tässä nyt riivaa? On se kummallista, kun ei nää toimi. Ei toimi. Ja kun tätä ei saa edes työntämällä käyntiin. Tää on siitä. Se on se miinus tuo. Jos se siitä joskus lähtis käyntiin. Tämähän on nyt sähkömoottori, että nythän näitä ei tule näitä päästöjä tässä. Millähän tän nyt oikeesti hehkuttelisi? Ei mitään elämää tapahdu. Nyt se yrittää.
tää on synkkää homma. Kato! Pitkään kun yrittää startti on päällä. Vähennyt käytä. Saman tien kuin sammuttaa. No niin! Pitää sitkeesti vaan yrittää, niin kyllä se kato se startti kun lämpenee, niin se lämmittää siinä ja... ja säädetty ja tehty. Tää vaan ei toimi kunnolla. En tiedä nyt oikein mikä on. Joku ihmeellinen toimintahäire tässä kyllä on. Pitää yrittää laittaa se kuntoon. Mulla on kaasu pohjasta etetty. No, ei kai tää mikään raketti ole koskaan ollutkaan, mutta... Tää on vähän semmonen nyt outo. En tiedä mikä tässä lähtee. Joo, tää on halpaa. Tää on 2,70 tällainen aski, että kannattaa siirtyä sikaareihin. Että näin pääsee halvalla. Ja nyt sitten taas tehdään tässä tällainen pieni testi. Lähteekö tää kuumana nyt miten hyvin käyntiin? Tässä on ollut sitäkin ongelmaa. Testataan. Olemme siis täällä Nastolan R-kirjaimessa ja käytiin juuri hakemassa väärä avain. Koskahan mä oppisin ulkoa tänä avain? Mut ei nyt varmaan koskaan. No. Lähtisikö käyntiin? No nyt se lähti kyllä ihan niin kuin pitää. Ihan niin kuin pitää lähti käyntiin. Eli tää... Mihinkähän mä saisin tuon kameran pysymään? Silleen, että se pysyy tässä jotenkin. Nyt se varmaan kuvaa. Parhaimmat kuvakulmat, Pasi Viheravo, virallinen kanava. Thank you.
perään. Sehän meni oikeesti hyvin. Sehän meni todella hyvin tää reissu. Kuitenkin kun ajattelee tarkemmin. Eiks menny? Se meni oikein hyvin, kuulkaas ihmiset. Eiks menny? Mun mielestä meni tosi hyvin.